Erotuomari Määttänen laskee. Pikkarainen pääsee aivan vapaasti tuikkaamaan pallon ja siinä ei Kadyn nelikko, Hänninen ja Paappanen etusijassa pystyneet estämään Tuukka Pikkaraisen pääsyä palloon. Ja Pikkarainen niittaa FC Kemin johtoon, kun pelattu on reilut 2 minuuttia. Siinä oli jo sen verran monta erikoistilannetta FC Kemis. Pelimiehen Elkein. Borite heristää sinne sormeaan ja Kady tulee tasoihin. Yleisö räjähtää. Eemeli Hänninen laittaa pelin tasoihin. Olipa oikea-aikainen, mainio kulmapotkukuvio. Erittäin yksinkertainen. Aaro Paappanen ja Eemeli Hänninen haastavan ohitetakaan ilman seurauksia. Tauvan ohittaa Filpun Pikkaraiselle ja Tauvan pääsee laittamaan tyhjiin. Loistava haasto Maikon Tauvan ja Salvekselta ja Pikkaraisen kanssa seinä ja Maikon Tauvan laittaa pallon käytännössä tyhjiin. Namuteltu maali ja FC Kemi. Hieman niskan päällä ottelussa ollut FC Karasen bloki ei tule. Ei pääse Kemikään maalipaikoille. Loistava syöttö Niko Pulkkiselta. Aivan mieletön maali. Niko Pulkkisen loistavasta pystysyötöstä lähti tämä hyökkäys ja Dynamo tulee tasoihin. Olipa Pulkkiselta etevä syöttö oikeaan laitaan, missä taitaa olla Ville Koskela, joka saa pallon ja syöttää sivuttain. Syllä täräyttää yläpeltiin. Komea maali. Tasatilanteessa 5 minuutin jatkoaika. Lilja saa vastansa Lahden. Nyt löytyy Pikkarainen sieltä. Jättää loistavasti Boritelle. Ja Borite tekee ahdisteltunakin maalin. FC Kemi ottaa jälleen nopeasti johtoaseman. Olipa hienosti pelattu. Pikkarainen syöttää ja näin laittaa Tuukka Pikkarainen. Kun täällä muistellaan menneitä, niin Tuukka Pikkarainen näyttää nykyisyyden 2-4. Ja se on Pikkaraisen toinen maali tänään. Tuli Sofiane Boriten roolia tuossa kuvailtua, valtava rooli. Nyt vasta menee keskinäisten ottelujen voitot. Historiassa ovat, nyt tulee Kohonen hyvin. Ja pallo on maalissa. Se kimpoaa tolpasta. Tauvan taitaa olla maalintekijä. Kemi siirtyy 2-5 johtoon. Vähän loukkaa Maikon Tauvan sinne jalkaansa. Toivotaan, että se on pintapuolinen kolhu. Taneli Kohonen alustaa tilanteen hyvin ja muutaman kimmokkeen kautta pallo flipperinä pomppii Dynamon maaliin. 2-5. FC Kemille. Kemillä on aika hyvä tuo nelikko puolustus kyllä ja kokeneita hyviä pelaajia, jotka osaavat ylivoimaa puolustaa, mutta Taneli Kohonen menee sinä vipuun ja Bene Filppu haastaakin oikealle jalalleen, laukoo pallon maaliin. Paappanen, merkki päällä. Filppu, Hänninen. Mutta Vesa Lilja ottaa tuon namun ja eipä siinä Liljalle jää muuta tehtävää kuin Hännisen laukauksen jälkeen lirutella pallo tyhjään maaliin. Kadyltä ihan hyvä kuvio, mutta ei riitä. Hännisen laukaamia vastaiskuun, vaan siinä laitetaan lihaa ja vähän henkeäkin pallon eteen. Nyt on kuitenkin Vesa Liljalla aivan vapaa baana mennä. Ja sen liukuu Ville Uimaniemi aika hienosti maaliin. Uskoikohan Erik Syllakaan maalivahdin roolissa siihen, että Uimaniemi tuon pallon saa. Hienosti pelattu. Vesa Lilja chippaa. Sylla ei maalivahtina ota torjuakseen.